Pikkulintu kertoi minulle tästä päivästä. Nyt on syntymäpäiväsi. Sanotko syntymäpäivä? Kyllä vain. Ja juhlan kunniaksi laulamme ystävällemme laulun. Sinun syntymäpäiväsi. Onneksi tiedän erään super extra duper järjestäjän. Itseni. Tarvitaan kuppikakkuja. Ilmapalloja. Ja hatut kaikille juhlavieraille. No niin, nyt voimme laulaa. Valmiina? Nyt alkaa. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea sulle, paljon onnea vaan. Kaikki ystävät nuo, tervehdyksensä tuo, paljon onnea sulle, paljon onnea vaan. Vielä lisäilen tän otukseen ja skudaluun. Ja klubin muun, ja kelloja, ja sukkia. Tuo voi vähän kestää, eli koko Equestrian puolesta hyvää syntymäpäivää. Onneksi alkaa! Yeah. Oi Pinky.